And some minutes after, she called the phone of her parents and called the emergency. And when she called the emergency, she told them, I have nothing. Everybody around me died. I'm the only one who's alive. Can you pick me? The ambulance went to pick her. At the same moment when she was calling, and the ambulance is with her, the sniper started shooting. They killed her. And then the phone was closed. The ambulance wasn't away, and nobody heard from the ambulance after. Yesterday evening, we heard that Hind was killed, the ambulance was bombed, the ambulance workers was killed, and everybody in Gaza was wiped out. And that is the idea of Israel. They are not trying to wipe out those children only, or those hospitals, or those theater, or those music places that was bombed and erased. And all these schools and universities where now there are 70% of the educational infrastructure is already destroyed and bombed. And actually we standing here, and Eurovision is, musicians are happy about whitewashing and pinkwashing and artwashing out their music and their fun with the crimes against humanity that is happening right now in Gaza, when Palestinian musicians in Gaza have no stage to play music. All their infrastructure, all the music infrastructures has been completely bombed. This is the face of Israel today. They are selectively and non-selectively trying to wipe out not only all this infrastructure and all those families which has been wiped out, they are trying to wipe out the idea of Palestine. Because the idea of Palestine means the destruction of imperialism, the destruction of settler colonialism, the destruction of capitalism, and the destruction of the Israeli apartheid. The idea of Palestine, what makes me stand here today, because it liberates me. I am a Palestinian, and I always think of myself what I will do without being a Palestinian. And that's a very important question for every Palestinian and non-Palestinian. But I think I will actually be standing the same as each one of you here, protesting for equality, protesting for justice, protesting for dignity, protesting for myself and others to be as worthy of lives and worthy of human being and worthy of being called humans the same as anyone in the same we call for everybody in the land to be. Gaza. Palestina! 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 Ääni kuuluu Nokialle asti. Palestina! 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 Israel on terroristi! Israel on terroristi! Israel on terroristi! Israel on terroristi! Kiitos! Tänään
hei! Mä tulin tänne näin tänään huutamaan ja sano Vilen, häpeä! Häpeä! Kun mä olin lapsi, mä ihmettelin, kun mä katsoin Euroviisa-kisoja, mä kysyin mun isältä ja äidiltä, minkä takia Israel on siellä, vaikka se ei kuulu Eurooppaan. Ne sanoi mulle, siellä on muita maita, ei vaan Euroopan maita. No mä kysyin jo silloin, minkä takia se on siellä vapaasti, vaikka meitä tapetaan. Mulle vastattiin, koska ne on sinisilmäisiä valkoihosia. Kun Ukraina suljetti ulos ja sama Vilen häpeällinen oli ensimmäisenä vaatimassa Venäjä suljettiin ulos. Mä silloin ihmettelin, no minkä takia Israel on edelleen siellä. Mun lapsi kysyi multa, miksi Israel ei ole vieläkään suljettu, vaikka Venäjä suljetti sieltä pois. Mä sanoin mun lapselle, koska ne on sinisilmäisiä ja ne on valkoihosia. Tänään me vaaditaan Vileniltä, että se on vaatimassa Israel ulos pois. Israel on toteuttanut hävytöntä, silmitöntä kansanmurhaa. Sellaisia ihmisrikoksia, mitä kukaan muu maailmassa valtio ei ole tehnyt. Pahin niistä, ne kaivaa haudasta juuri haudattuja palestiinalaisia marttyyrejä. Ne kaivaa niitä haudoistaan. Ne vie ne ruumiit, vie niistä elimiä ja palauttaa ne palotultana takas. Joo, mä meinasin hakata jengeä mitään. Tarina alkoi 2 vuotta sitten, kun Enolani tai Saamille todettiin syöpä, leukemia. Hän joutui matkustamaan Egyptiin saadakseen hoitoa, koska vaikka silloin ei ollut sotaa, Gaza oli saarrossa ja sen takia sinne ei päästy kaikkia lääkeaineita. No, hän matkusti ulkomaille, sai hoitoa, alkoi toipua, palasi Gazaan. Se tapahtui vähän aikaa ennen sodan alkua. Mutta hänelle todettiin syövän jälkiseurauksena munuaisten vajaatoiminta, joka takia hänen piti mennä 2 kertaa viikossa sairaalaan. Ymmärrätte varmaan, että sodan alettua hänen kanssa käydään menemään sairaalaan. Shifa saarrettiin ja Israelin talon ympärillä, jossa hän asui siis, oli tankkeja. Hän ei päässyt liikkumaan. Hän ei päässyt menemään sairaalaan 3 kuukaudeksi. Tajuatte varmaan, että mitä hänelle tapahtui, kun hän ei päässyt hoitamaan sairauttaan. Tilanne huoni niin paljon, että Enoni Muhammad päätti lähteä Shifa-sairaalaan saadakseen edes jotain hoitoa Aisamille, joka on nyt lähes kuolemaan vuoteessa. Hän lähti, eli siis Aisam, Muhammad ja 2 tatia ja 1 serkku lähtivät yhdessä sairaalaan kärryillä, koska ei bensiiniä, ei autoja. He pääsivät Shifa-sairaalaan ja siellä tohtori sanoi, me emme saa hoidettua sinua, koska ei sähköä, ei laitteita. He antivat hänelle lääkkeitä, jotka lievittivät hänen kipuaan. Ja tätini lähtivät hakemaan niitä lääkkeitä apteekista, joka oli sairaalan lähellä. Samaan aikaan Enoni Muhammad kantoi sairasta Enoni Saamia kärrylle. Ja siinä samalla hetkellä israelilainen drone, jota käytettiin siis sotilastarkoituksiin, tähtäsi Saamiin ja tappoi hänet heti. Enoni Muhammad näki tilanteen ja sanoi serkulle, juokse pois. He juoksivat, mutta Muhammad ei ehtinyt pois. Se sama drone, joka tappoi ensimmäisen Enoni ja Saamin, tappoi hänetkin. Onneksi sentään heti kun tätini astuivat ulos, he näkivät tämän kauhistuttavan näyn. He juoksivat Saamin luo ja sanoivat hänelle, kuuletko meitä? Hän oli kuollut, hän ei pystynyt vastaamaan. He juoksivat Muhammadin luo ja sanoivat hänelle, Muhammad, kuuletko meitä? Hän ei pystynyt vastaamaan. Tai hänen vastaustaan ei kuultu, koska siinä samassa ne muut ihmiset, jotka olivat siinä lähellä, vettivät tätäni pois. Koska he tiesivät, että jos minun tätini auttavat Muhammadia, he kuolevat myös. Onneksi mun molemmat tädit
ja serkku pääsivät pois ja molemmat enoni haudattiin. Mutta tämä tarina ei ole mun mielestä loppu. Jos se teillä loppuu heti kun tämä sota loppuu, jos teidän mielessä palestiinalaiset eivät enää koe kipua tämän sodan jälkeen, niin se on väärin. Me koemme sitä kipua ja surua, kun me menetimme lähes 30 000 ihmistä. Meillä on omaisia, meillä on perheitä, josta meidän on pidettävä huolta. Mä varmistan teille, että me vielä opetamme serkuillenne, jotka tässä sodasta menittivät vanhempansa. Mä varmistan teille, että he tietävät, kuka heidät teki orpoiksi. Kiitos. Vapaa Palestiina ja alas sionismi. Vapaa Palestiina ja alas sionismi. Eläköön, eläköön, kauan Palestiina. Eläköön,